taas mahtavia juttuja. Meillä on tekeillä täällä niinku tämmönen ikään kuin, meillä on tekeillä täällä, me tehdään täällä tota noin tämmöstä jogurttia. Tai ei jogurttia, kun mennään smoothie. Me tehdään mango smoothie, jota tehdään ja tuota jollain. Ensin me tarvitaan tietenkin, okei, ota leikkolasta tästä nopeasti. Joku hyvä veitsi me tarvitaan. Meillä on tämmöistä hyvää veitseä siitä. Voidaan ottaa tää veitsi, me voidaan testata tällä. Sitten meillä on tämmöistä jotenkin veitsiä täällä. Testata tällä. Ja näin. Ja voisin näyttää myös mitä tuotteita meitä löytyy. Meiltä löytyy tämmönen tuote. Elikkä tällainen jo luonnon jogurtti paljon. Me löytyy täältä valiolta hedelmätarha trooppi täysnu, jossa on tällaisia. Ja tää on neljän hedelmän täysmehu, jossa aineksina toimii appelsiini, omena, ananas ja passion hedelmä täysmehu. Sitten se on tietenkin itse näitä mangoja. Eli tällaisena, vaan tää hedelmäliha otetaan täältä. Ja näin. Voidaan siirtyä yhden toisenlaisen kulmaa osioon. Että joo, tehdäänpä näin. On sellaisia osioon siirtyä. Tai kuvakuma itse. On sellaisia osioon siirtyä. Noin. Ollaan tässä nyt reitä suorasta. Onko siinä siinä? Olette siinä ja me nyt tullaan tänne sen kuvakulmaan ja leikkaamaan tätä. Tää tästä. Leikkuulauta. Otetaan tästä leikkuulauta. Täällä on tuossa. Kotelot tuossa. Sitten me katsotaan, jos me otetaan. Otetaan leikkuulauta ja leikkaa. No nyt ei kyllä parempaa ole tarjolla, ellei täällä. Parempaakaan ei ole tarjolla, joten meidän täytyy joku käydä tuolla aikaa, että parempaakaan ei ole tarjolla. Niin mennään sitten tällä sinne pokemaan. Täytyy olla, että on lisätty kauan. Niin se voi alkaa puskia tekemään. Tai ehkä tietysti, että mä olen saattanut jollain tavalla ihan kun minä haluan. Tai emme tämän hetkeksi ilmaksi. Sitten ensin tätä pitää niinku... Ensin meidän pitää ottaa tästä ohje. Ja me ollaan tullut tällä auki vaan nyt. Elikkä... Tuo eri tavalla. Tuolta. Tuolta.
kasvaa mango pitkittäin molemmin puolin kiveä. Eli me leikataan molemmin puolin kiveä tätä mangoa. Mä vissiin koske, kun sitä ei puhuta. Mä oon paljon. Noin. Sitten. Näin. Ja heti kun tässä ei ole lihaa. Näitä voidaan laittaa. Se piti tän päällä. Tän päällä niin tota on niin se näyttää. Leikata ja saada tästä. Mutta näitä vangaa piti laittaa.
Nyt mä oon ilmeisesti sitten vaan vittu. Joo. Yks mut kypsä vaan. Yksi kyllä vanha. Kypsä vanga on laittu, eli yksi kypsä vanga on laitettu sinne nyt sitten. Yksi kypsä vanga. Yksi kypsä vanga sinne on laitettu ja tuota noin. Ja sitten me jatketaan. Keksit on onno sinne on laitettu. Keksit on onno sinne on laitettu. Nyt kun sinne on yksi kypsä manga laitettu. Niin nyt me laitetaan sinne sitten tätä niin
3 desilitraa maustamatonta jogurttia. Eli sitä me sanoin, että käy tuossa 3 desiä. Kolme desiä sitä aina. Eli tässä on 1 desi. Eikö mistä se on mitään? Mä sitten etkö voiko se kulua pois vaan. Tää kohdalla lukee 1 desilitra. 1 desilitra on tämä. 1 desilitra on tämä. Eli 3 tällaista, koska 3, eikö niin kuin ollut 3 desilitraa vaan kattaa. Joo, 3 desilitraa, joten 3 tällaista yhdessä pitää täyttää. Eli yhteensä 3 tällaista täyttää yhden desin mitallista. Näin. Se kipotaan tänne. Sitten tulee toinen. Ja sitten tulee se 3. Käännetään oikealta päin muuta. Ottakaa hetki. Näin. Näin se on oikein. Etsi vielä. Pyörin tän, että... Pidätä kiinni. Näin. 3 desiä tätä. Joo. Sitten siirrytään tähän täyshedelmämehuun. Täysilämehua otetaan seuraavaksi. Paljon sitä tulee täysilämehua. Täysilämehua, niin sitä tulee sitten tuollaiset... 1 desilitra, eli 1 desilitra tulee tätä täysilämehua. 1 desilitra tulee tätä. Oliko tässä tulee 3 annosta, eli 1 desilitra tätä. 1 desilitra tulee tätä. 1 desilitra tulee tätä täysilämehua. Eli pitää jossain tuossa. Ja tästä tulee sitten 3 annosta tästä näin yhdessä. Sitten tietenkin, jos haluaa tehdä enemmän, ei että tulee enemmän tätä, niin sitten tietenkin sitä määriä vaan isommallaan sitten. Mutta lopuksi käydään ennen kuin laitetaan nämä surraamaan niin läpi vielä lyhyesti nämä ainesosat ja määrät. Eli tarvitaan kypsä manno, 1 kappale, joka laitetaan tänne hedelmälihaan tänne. Ja sitten tarvitaan paljon A plus tätä jogurttia, eli tätä näin, johon tulee, jota tulee 3 desilitraa, eli 3 tällaista täyttä desin mittaa. Sitten vielä tätä täysin lemmahua, tätä näin, tulee
ja sitä tulee yksi desilitra tänne näin, ja tästä tulee yhteensä tästä määrästä kolme annosta. Mikäli haluaa enemmän, niin sitten tietenkin suurentaa niitä määriä niin aina, että tätä on siis aina yksi enemmän, yksi nähden näitä muita aineksia, yksi enemmän, ja tätä aina yksi enemmän, ja tätä sitten niinku kolme kappaletta enemmän. Mut mä nyt suuren kolme annosta. Sitten me laitetaan tää töpsö tänne. Ja ennen kuin me laitetaan tähän jatkojohtoon liitetään, niin tarkistetaan lasinaa pois päältä, on pois lasinaa virta, ei siis tähän vielä vaan tuohon meidän jatkoriin sitten täältä kiinni. Tää sit pidetään kiinni ja laitetaan smoothie mitä päälle. Aika hyvä. Hintu vielä. Hintu mä laitasin vielä pyörimään tätä. Hintu vielä. Hiukan tähän sokeria, hiukan. Tää pitää sun makeukkaan. Ja hiukan pikkasen sokeria, saadaan pikkasen makeutta sinne. Mä laitan suurin piirtein sanotaanko, ei ihan kokonaan, mutta yhden puolikkaan teeluskan tänne. Ja sitten perään tämmönen ihan hyppisen. Eli kaksi tällaista hyppysellistä tästä lusikasta ja yksi tämmönen puolikas. Ja koostumus on erittäin hyvä, mutta koska me haluamme koostumus on, ja koska koostumus on nyt ihan hyvä, me halutaan sekoittaa, niin me laittaa se jotain muutkin asennolla, mutta me pidetään sitä kun apautuu kun 10 sekuntia. Hei Siri, ajasta 10 sekuntia. Asetetaan. Ajastimen ajaksi on asetettu. Noin. Ja lopuksi me tehtiin laitoja sokeria ja sekoitettiin. Mutta koska koostumus oli jo hyvä, me haluttiin aina päästä, kun rakennetarikkoa niin päätä, että koostumus oli aivan hyvä. Enempää tai siis se koostumus, että me liikas pitää sen löysin pian sitten tämmönen pohtia, että mä niin tää smoothie. Niin aina siitä niin vaan sekoitin 10 sekunnin ajan tätä. Nyt se alkaa olla.
Se on täydellinen. Se on täydellinen. Siitä täydellisempää tästä ei saa, koska jos joku tästä, jos tää ei nyt oo täydellistä, niin ei sit oo millään. Ja nyt tää on kuule. Pro! Ja se on hyvä. Näin. Tai tuohon. Nyt ei muuta kuin nauttimaan tästä hyvästä smoothieista. Ja sinäkin sitten, jos oot tehnyt tällaista tiettyä smoothien, niin nyt sitten tässä vaiheessa sinäkin voit vain alkaa nauttimaan tästä. Toki sammutamme masinaa pois päältä, näin. Ja sitten luonnollisesti otamme pekselin pois varmuuden vuoksi. Ja sitten sanon, että kiitos tuolla isommalla screenin tai kuvakulman puolella. Ja kiitos teille, että olitte seuraamassa tätäkin jaksoa. Sitten seuraava jakso, koska tulee, tää oli vähän niinku salaatti ja piivit ja sitten on niinku kaksiosainen hommeli. Eli tavallaan niinku tästä tuli kaksi jaksoa kerralleen, tai niinku kolme jaksoa. Tossa jäi siis, niinku se, tai siis tein koinen jakso, kun tää on siis kuudes jakso, viidennes tehtiin niinku salaatti ja piivit, ja sitten käsit kuudennes tätä jälkeen. Tai niin kyllä näitä tulee lisää, totta ihmisiä ei lopettanut, näitä tulee edelleenkin kokkiohjelmia videoita, mutta koska seuraavaksi, en tiedä, mutta siihen asti kyllä täällä onkin vlogiakin, mutta ei tarkoita kuitenkaan sitä, etteikö näitä tulisi vasta vuoden päästä, ei, näitä tulee tänä vuonnakin lisää, mutta en tiedä koska, ehkä saa nähdä, mutta jossain vaiheessa varmaan joku grillauspikki, mutta siihen asti nautitte, voitte nauttia tästä, ja sillä välillä tulee myös vlogiakin, miten mun päivä on mennyt. Niin että kiitos tästä. Nautitaan sitten seuraavasta videosta.